No Jussi, moi. Tämän videon tarkoituksena on antaa sinulle kyvyt printata kartta, tulkita sitä ja kulkea kartan ja kompassin avulla jonkin verran suomalaisessa metsämaastossa ilman, että eksyt. Ja peruskarttaa alueelta voi tutkia Maanmittauslaitoksen karttapaikasta esimerkiksi. Ja tässä on nyt se karttapaikan verkkosivu ja sitten näistä karttamerkeistä, niin täällä näkyy nyt ratikkakisko tuolla Tampereen ratikkalinjan päättärillä. Siinä on sitten urheilukenttä, tämmöinen vaaleankeltainen, mustat on rakennuksia, nämä tummanpunaiset on teitä kautta katuja, mustat katkoviivat on polkuja, sitten väärinpäin oleva T on kivi, sitten jos on tämmöinen väärinpäin oleva iso V, se tarkoittaa metsän merkki, että tämä on kuusimetsää tai havumetsää. Ja sitten täällä on lehtimetsän merkki. Sen lisäksi harmaat on avokallioita, vaalean sininen on suo, sininen on lampi ja sitten tässä näkyy tulipaikka. Tämä on hyvä tietää. Ja ruskeat on siis korkeuskäyriä, eli jos on tämmöinen ympyrä ruskeasta, niin se on kumpare. Ja sitten täällä näkyy tämmöinen musta viiva, jossa on hakasia, niin se on jyrkänteen merkki. Nyt taisi tulla kaikki tältä kartalta. Sitten vaihdetaan karttaa ja katsotaan vähän toisesta paikkaa lisää merkkejä. Ja nyt täällä on tämmöinen vaaleankeltainen, jossa on 2 pystyviivaa, niin tää on niitty, eli tämmöisellä saa kulkea. Eli tietenkin jos on eläimiä, niin sitten voi olla vähän vaarallisempaa. Sitten on ihan pelto, ja tää sininen katkoviiva on kunnan raja. Tää voi näkyä maastossa tai olla näkymättä. Ja sitten täältä tulee polku, ja polussa on tämmöiset poikkiviivat, niin tässä on pitkospuut. Sitten on puro täällä, pikku lampia, ja tässä alla näkyy nuoli, niin tähän on merkitty jopa se puron virtaamissuunta. Ja kaikki karttamerkit löytyy netistä tässä alla olevasta osoitteesta, mutta noilla edellä mainituilla kyllä pitäisi pärjätä hyvin. Seuraavaksi sitten video, miten pystyt tulostamaan itsellesi paperikartan netistä. Kartan tulostaminen Metsähallituksen retkikartta.fi-sivustolta. Niin, jos menee sinne retkikarttasivustolle, niin kartta voi olla esimerkiksi tämän näköinen, niin tämä ei ole nyt ihan peruskartta, eli täällä on nämä retkeilyreitit korostettu. Ja sitten voi olla autiotupia tai mitä, en tiedä mistä riippuu, mutta voi olla erinäköistä. Niin mistä saa sen pelkän peruskartan, niin täällä on tasot painike, painaa sitä 2 kertaa, niin täällä on karttatasot, poista valinnat ja sen jälkeen sulkee, niin sen jälkeen tämä kartta on se pelkkä peruskartta. Ja tämä on hyvä palvelu sen takia, että nyt voi käyttää, jos on rullahiiri, niin voi käyttää sitä rullahiirtä. Eli tätä voi zoomata ulospäin ja sisäänpäin ihan sillä rullahiirellä. Ja jos nyt katsotaan, niin täällä on järvi, siinä on korkeuskäyriä, mäki nousee, tässä on tämmöinen pieni notko. No sitten jos haluaa isomman alueen, niin zoomaa ulospäin, zoomaa ulospäin, zoomaa ulospäin. Vieläkin haluttaisiin isompi alue, zoomaa ulospäin, vielä. Niin nyt se sitten hävisi se notkelma. Eli kun tulostaa niitä karttoja niin marjastukseen, sienestykseen, niin kannattaa olla tarkkana, että ne kaikki korkeuskäyrät pysyy siellä ja muutkin kohteet. Eli ottaa nyt sen verran ison zoomauksen, että ne kohteet näkyy ja sitten zoomaa tulostaa vaikka 2 eri paperille. Ja nyt sitten voi painaa ihan huoletta tätä printerikuvaa, niin tämä ei vielä tulosta yhtään mitään. Mutta sitten nyt kannattaa valita, että halutaanko se vaakaa vai pystyy, ja kannattaa katsoa siitä, että mihin päin siitä autolta lähtee. Että jos lähtee etelään, niin pystyy, jos lähtee itään tai länteen, niin vaakaa. Ja täältä tulostusasetuksista vaan, niin me nyt lähdetään etelään, niin pystyyn. Ja sitten löytyy A3-printeri, niin saadaan isompi alue näin. Ja sitten voi painaa vielä tulosta. Ja nyt sitten voi katsoa sen esikatselun ja täältä nyt sitten vielä varmaan paperin koko A3 ulkoasu
meni nyt vaakaan, me haluttiin se pystyyn. Niin tässä nyt olisi meillä kartta ja varmasti yhdelle sienireissulle tämä riittää. Ja nyt jos mä täältä sitten kohden, niin täältä voi valita, että tallenna PDF-muodosta ja tallenna ja sitten tulostaa tämän, ottaa tästä tiedostoa ja lähettää se vaikka tulostuspalveluun tai kaverille, jolla on printeri tai jotain muuta. Tai sitten jos olet töissä, niin tämä nyt suoraan printtaa sen sitten tämän alueen sinne tulostimelle. Ja sitten kannattaa ottaa aina vaan sivu 1. Tänne tulee tekstiä, voi tulla sinne toiselle sivulle, niin säästää paperia. Eli tämä on sen zoomauksen takia todella hyvä. Todella hyvä, että sitä voi sitten katsoa sitä esikatselua. Jos esikatselu ei miellytä, niin sitten muuttaa sitä aluetta ja tekee uudestaan. No, minun mielestä suunnitelmassa on 3 asiaa, jotka kun osaa, niin pärjää kyllä missä tahansa kulkee. Eli ensimmäinen on oikeastaan se kartan mukaan reitinvalinnan tekeminen. Eli jos haluat autolta sinne marjapaikalle, niin käytä hyväksi polkuja, mäenrinteitä, älä mene märän suon läpi ja niin edelleen. Sitten toinen on sen reitinvalinnan toteuttaminen, eli kartta pitää oikeinpäin käydessä, eli kartan suuntaaminen ja sitten oikeinpäin suunnatun kartan avulla kulkeminen, eli varsinainen suunnistus. Ja sitten sen lisäksi suunnassa kulku on hyvä osata, eli suunnan ottaminen ja suunnassa kulku, niin kompassisuunnalla pääsee aina halutusta pisteestä haluttuun pisteeseen. Se on hyvä taito kanssa. Ja nyt sitten seuraavaksi näillä videoilla tulee kartan suuntaaminen, reitin valinta ja sitten suunnanotto. Sitten päästäänkin metsään. Niin kannattaa muistaa, että se kartta on kuva maastosta. Ja kuvan pitää olla oikein päin, eli samoin päin kuin se maasto. Ja aina sen saa kompassilla. Eli kun kääntää kartan sinne pohjoiseen kompassin avulla, niin silloin voit tutkia sitä karttaa ja maastoa ja sitten lähtee kulkemaan oikeaan suuntaan. Kompassin pohjoisneula on toi punainen, niin tämä kartan reuna käännetään ton kompassineulan suuntaiseksi siten, että ne tekstit on sinne päin, minne se nuoli osoittaa. Niin nyt tämä kartta on tässä oikeinpäin. Eli miten päin tahansa katsotaan tätä karttaa, niin sen maasto näyttää siihen suuntaan siltä, mitä toi kartta kertoo. Ensin kompassilla kartta oikein suuntaisesti. Sitten tarkastellaan maastoa ja karttaa, niin pururata nyt jäinen, tämä, missä on nämä hiihtoladut. Ja sitten tuolla tämä toinen polku, sekin näkyy jäisenä tuolla taustalla. Eli kun pitää kompassilla kartan oikeinpäin ja tarkkailee maastoa ja sormea tai kompassi siinä missä kulkee, niin kyllä pitäisi suunnistamisen onnistua. Ja nyt lyhyesti reitin valinnasta, niin ollaan vaikka tällä Hermannalla tällä ratikkalinjalla ja halutaan päästä, ollaan kuultu, että täällä on hyvä mustikkapaikka täällä mäen päällä, niin katsoa mahdollisuuksien mukaan ne polut ja tiet, niin tästä menee polku, tie, sitten pääsee polkuun pitkin ja sitten tuosta tietä pitkin. Ja tällä retkikartalla pystyy työkaluista, niin tuolta löytyy mittaustyökalu, niin mittaamaan sitten, että kuinka pitkä matka tuli. Eli tästä kuljetaan polkuun pitkin ja sitten teitten yli jatketaan tätä polkua. Kierretään tuolta ylämäestä ja tuosta sitten, jos ei mäenpäällys näy, niin sitten voi varmuuden vuoksi mennä vaikka kompassisuunnalla ja ollaan tuolla mäen päällä ja matkaa tulee 1,2 kilometriä. Eli tätä pitempiä matkoja nyt harvoin varmaan mustikassa ja sienessä kuljetaan. Niin, me halutaan nyt tältä kiveltä tuonne kumpareen päällä, niin tämä kompassin reuna asetetaan siten, että se on nyt siltä isolta kiveltä tuonne kumpareen päälle. Eli tämä kompassin reuna sinne, mistä lähdetään sinne, minne halutaan. Ja tässä kompassissa on tämä nuoli, niin
sitten lähdetään sinne nuolen suuntaan. Ja nyt sitten tämä kompassin rasia käännetään sillä tavalla, että nämä pohjaviivat ja sitten se pohjoishaarukka on sen kartan reunan suuntaisesti ja reuna on vähän matkaa, niin jos ei ole piirtänyt apuviivoja, niin pitää vaan silmämääräisesti katsoa. Ja sen jälkeen sitten tämä pohjoisneula käännetään tähän pohjoishaarukkaan. Ja sitten vaan käännetään koko systeemi niin, että tämä pohjoisneula on siinä pohjoishaarukassa ja sen jälkeen me lähdetään tähän kompassiin piirretty nuolen suuntaan, eli nyt tänne nuolen suuntaan kävelemään, niin silloin me päädytään tästä kiveltä tuonne kumpareen päälle. Minkä tahansa luontoon perustuva hyvä opetusvideon tekeminen on käytännössä mahdotonta. Niin, tervetuloa kurssille. Web-sivuilta löytyy lisätietoja, osoitteet ovat tässä taustateksteissä ja ota rohkeasti yhteyttä sähköpostilla, niin katsotaan, jos pystytään järjestämään muuallakin kuin Tampereen seudulla näitä kursseja. Se on moro.